Terve! Nyt ollaan hirsikehikkoa veistämässä. Ennen kuin ollaan päästy tähän pisteeseen, niin on tehty jo paljon. Lähden mukaan seuraamaan puun matkaa metsästä hirreksi. Meidän leimikko on Karstulassa. 0,5 kilometrin päässä veistokentältä. Tämä on kuusi- ja mäntyvaltainen sekametsä. Ja täältä löytyy hitaasti kasvaneita suoria mäntyjä. Erinomainen hirsirakennus lähtee laadukkaasta materiaalista ja se varmistuu vaan sillä, että se kaadetaan itse. Toki varmaan joku muukin osaa sen tehdä, mutta meidän prosessissa menee niin, että me kaadetaan ne puut täällä itse just oikeaan vuoden aikaan, jolloin kaikenlaiset sinistymät ja muut jää mahdollisimman vähäiseksi. Ja sitten ennen kaikkea, että se saadaan katkaistua oikeasta kohdasta ja saadaan valittua niin kuin metsästä just ne parhaat yksilöt, jotka on hirsirakennuksiin sopivat. Ei suinkaan oteta täältä mitään semmoisia metsähoidollisesti huonoimpia puita, vaan otetaan ne kaikkein parhaat, jotka tähän soveltuu. No tässä on nyt esimerkki semmoista puusta, mikä ei kelpaa hirreksi. Elikkä siinä on koroa ja se on muhkurainen ja mutkanenkin vielä. Siinä sinällään järeys kyllä riittää, sitten se on tuosta rinnan korkeudelta 40 senttiä, mutta sitten muuten niin tämmöisestä ei kyllä hyvää hirttä saa millään. Tosiaan hyvä hirsipuun laatukriteereitä on semmonen, että se on riittävän järeä, sitten se on hitaasti kasvanut, eli se on tiukka syistä ja että se on tarpeeksi suora. Tai oikeastaan tässäkin tapauksessa ihan tikkusuora. Ja sitten sen pitää olla myöskin juokseva. Eli se on tuolta 8 metrin korkeudesta vielä yli 30 senttiä se latvaläpimitta, jolloin siitä saa tarpeeksi järeitä puuta myös sieltä latvalta. Tässä on noin 40 senttiä rinnan korkeudelta oleva mänty, josta saadaan hyvää 200 millistä hirsipelkkaa. Tää me ollaan valikoitu hyväksi puuksi ja tää me aiotaan nyt kaataa. Siinä on nyt kaatokolo ja kanto, ja se kaatokolo pyrin tekemään aika pieneksi tai matalaksi, ettei mene sieltä hyvää tyvipuuta hukkaan. Ja tarkoitus tuohon suuntaan se kaataa, mihin se kaatokolokin on tullut. Ja sen tekeminen on aika tarkka sen suhteen, että saadaan kaatumaan se oikeaan suuntaan. Noniin, nyt on puu nurin ja se on tarkistettu vielä tässäkin, että se on riittävän suora ja hyvä. Ja tästä tulee yksi hyvä 6-metrinen ja sitten vielä tuolta vähän pienempää kaliberia oleva välitukki, mitkä kelpaa hirsipuusta. Meillä on tämmönen kierteellä toimiva kaatokiila. Tällä kyllä puu kaatuu sinne minne halutaan.
Tässä on nyt suora, jossa ei ole minkäänlaista muskaa eikä mitään heittoa eikä mitään koroja eikä yhtään mitään vikaa tästä ei keksy. Meidän kohdalla me otetaan tästä tosi pitkä puu meidän varastoon ja siitä saadaan sitten aikanaan käytettyä se joko pitkänä tai pätkittyä ihan minkälaiseen mittaan vaan. Tää on oikein erinomainen puu. Joo, se on tää Stihl 500i, niin se on paras saha näihin hommiin kyllä. Tästä ei teho lopu. Karsinnassa vähän pitkä laippa, mutta tällä saa kyllä niinku isonkin puun kaadettua mukavasti. Tästä vähän kato, että mihin suuntaan taas syytä kaataa. Tuolla puolella näyttää olevan tommonen hyvässä vauhissa oleva taimikko, niin ei viitti sinne, ettei se vaurioidu. Ja tuolta päin on tarkoitus ajaa, niin sitä kohti mahdollisimman lähelle. Ja se pitää vähän katsoa, että hyvin on tilaa kyllä, mutta vaara on, että se jää konkeloksikin. Niin tuolta ehkä löytyy semmonen väli, että sinne se olisi järkevin kaataa. Savotta ja puunhankinta jatkuu vielä talvisessa metsässä joitakin päiviä. Valmiiksi haluttuihin mittoihin katkotut tukit kerätään metsästä välittömästi kuorittaviksi ja sahattaviksi. Tämän jälkeen niiden annetaan vielä kuivua 2-3 vuotta ennen kuin niitä voidaan käyttää rakentamisessa.